tota... Robert Holmgren, Helsingin Inforce. Liikuta vaan! Omat jutut! Minuutti mennyt, jatka vaan, ei mitään hätää! Otteet! Minuutti mennyt! Vauhtia päälle vaan! Varot niitä jalkoja, otteet kiinni vaan! Kiinni vaan, kiinni vaan! Ota otteet kiinni ja liikuta, et päästä jalkoihin! Liikuta sitä vaan, se väsyy! Edelleen tänne voi tulla valmistautumaan otteluista 41, eli alle 7-tasen valkoiset miesten finaali. Selkää! Risto Underhook! Naisten vallit 64 kiloa sarja. Laita katto, vasen jalka! Nyt nelikolti sieltä ja rullatte yli. Sinne kaverin jalan taakse. Jalkapohja mattoon. Nyt sinne selkään. 3:42 jäljellä toimintaa. 2 minuuttia aikaa. 2 pistettä takana. No niin, katso toimintaa. Nyt vaan pois sieltä. Nyt. Nelikontti sieltä, oikein käsi maahan nelikontti. Kaivassa pää siihen lanttiaan, hyvä, kaivassa pää. Liikutat lanttioon nyt, pois sieltä. Hyvä, käsi sinne syvälle, kainalle. Asen käsi syvälle. Pystyy vaan. Pystyy vaan, pystyy. Pystyy, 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 polville vaan. Polville nyt, polville, polville. Minuutti 15 jäljellä. Nyt ylös vaan. Nouse ylös, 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 ylös. Sitten mennään. Sitten mennään. Vie tonttiin, niin voitat. Mennään, mennään, mennään. Vie tonttiin, niin voitat. Vauhti päälle nyt. Vauhti päälle. Vie alas, niin voitat. Sulla on yksi etu. Minuutti aikaa. Nyt toimitaan. Sulla on yksi etu. Pakko viedä alas. Oma otetta. Liikuta ja heitä. 50 sekkaa! Liikuta ja heitä! Nyt on vietävä alas! Nyt on vietävä kaveri alas! Aika passiivista! 30 sekkaa katsu! Nyt on vietävä alas! Töitä! Nyt on vietävä! 30 sekkaa! Jaksaa tehdä! 20 sekkaa, nyt yritys! 15! Nyt on pakko mennä! Nyt on pakko tehdä! Nyt on pakko tehdä! 10 sekuntia, nyt on pakko tehdä! Nyt kaikki! Nyt kaikki! Mennään! Toimittaa, toimittaa! Pitää.